terve vaan kaikille. Kello on noin 13.30 ja mulla alkaa tulee pikkuhiljaa kiire. Eli tänään on tosiaan toinen päivä, kun mä käyn laittamaan tota mun nenää. Ja mulla on aika varattuna noin puolen tunnin päähän, eli 14.00 ja kello 13.30. Eli mulla tulee pikkasen kiire, paitsi että mä oon tällä hetkellä Laanilassa, niin ei niin paljon kiire kuin mikä mulla tulisi, kun mulla tulisi Kempeleestä ajoa. Olipa vaikeasti selitetty, mutta kuitenkin. Mä venaan mun frendii. Frendi on lähes mun messiin. Ja me käydään varmaan muutenkin jotakin kiertää kaupungilla, en tiedä vielä. Mutta no, nähdäänpä sitten kaupungin puolella. Me käytiin Oulun The Lookissa. Mulle laitettiin millin enään ja me tultiin ostaa päärynöitä ja persikoita. Ja mihin me ollaan menossa seuraavaksi? Se on hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys. Mites katsotaan. Kahvia? Kahville, kyllä. Nähdään siellä. Luontojen kuva sinusta, Veeri. Mä kävin kuin kävinkin Annina kanssa kahvilla ja sen jälkeen mä poikkesin ystäväni Alisan luo. Ja nyt tällä hetkellä me ollaan jossakin Oulun puutarhassa. Ihan vitu vihreitä, ihan vitu kaunista. Oulu on kuin onkin kaunis kaupunki kesällä. Mä oon tietyllä tavalla oppinut tykkäämään tästä kaupungista. Jumala vihaa sinua. Tiesinpähän mä tuon kysymättäkin. Mä tulin ehkä maailman parhaisiin bileisiin ikinä. Täällä on homokakku. Ruger. Siikatkaa tota, aivan vitu kaunis. Tämä oli kyllä päivä, mutta saatiin sekin kunniakkaasti päätökseen. Ja tosiaan, no nenästä tuli vähän suorempi. Aavistuksen. Mä käyn laitettamaan tuohon vielä lisää täyteainetta, että se näyttäisi ihan suoralta. Ja no, oikeastaan tästä ei ollut tarkoitus tulla maideita, mutta tästä tavallaan tuli. Joten, no, antaa olla. Mutta mä lähden nyt nukkuun, mulla on huomenna aikainen herätys. Mä lähden käymään Ikeassa. Ja ehkä siitäkin otan videota. Pitää katsoa. Mutta että semmoista tällä kertaa, eli siis nähdään seuraavassa videossa ja moikkelis moi!